Morjesta pöytään. Se olisi taas Apassille sarjatulta. Jos puhutaan ylipäätänsä kaikkien aikojen parhaista sarjoista, niin aina tulee semmoiset nimen esiin kuin Sopranos, The Wire, Kylmä rinki ja neljäs, eli Breaking Bad. Ja tätä sarjaa me tullaan nyt tänään niin kuin käsittelemään. Tämä Albuquerque, New Mexicoon sijoittuva sarja kertoo semmoista Walter White-nimisestä kemian opettajasta, jota esittää erittäin loistava Bryan Cranston, joka saa tietää siitä, että hänellä on syöpä ja hän yrittää sitten saada rahat kasaan, että hänen perhe tulee pärjäämään loppuelämänsä ajan. Hän ottaa toisen duunin ja huomaa, että ei se toimi, ei se toimi, ei se toimi. Kunnes hän törmää sitten entisen oppilaansa Jesse Pinkmanin, jota esittää sitten Aaron Paul. Ja Aaron Paul esittää sitä Jesse Pinkmania, niin Jesse Pinkman sattuu olemaan semmoinen ehkä kylään suurin metamfetamiin kauppias. Ja ne sitten päättää lyödä hyntyt yhteen, että nyt aletaan sitten keittämään vähän metamfetamiinia, ostetaan semmoinen asuntovaunu ja lähdetään tuonne keskellä jorpakkoa keittämään amfetamiinia ja siinähän sitten lähtee semmoinen pyöräkierre lähtee liikkeelle, että ei mitään järkeä. Meinaan se menee, jos mä oon oikein ymmärtänyt, melkein reaaliajassa kulkee toi eloku tai sarjan juoni. Mitä pitemmälle mennään, niin kun sehän on sitä just, että ekaksi yritetään saada niin kun yhteyttä siihen, että kuka ostaa noin isoja määriä ja sitten huomataan, että nämä jätkät kovenee. Ja Walter White hän hakee sitten itselleensä semmoisen pienen identiteettihahmon nimeltä Mr. Heisenberg. Ja tämä Heisenberg-hahmo on sitten semmoinen tosi legendaarinen, että se lähtee sitten sen nimi lähtee kulkemaan, niin sitten kaikki on sillä niin kuin peloissa, että kuka vitu jätkä tää on. Mutta tässä sarjassa täytyy sanoa, siis tää on aivan uskomaton. Siis esimerkiksi nämä ensimmäiset 4 kautta oli aivan mieletöntä tavaraa. Mutta tää sarja alkaa tekemään alamäkeä viimeisen 3 jakson aikana ja se täytyy kyllä sanoa, että niin kuin, jos se olisi vähänkin oikeimmin kirjoitettu, niin tämä olisi ollut ihan 5 tähden materiaalia. Tässä elokuvassa on myöskin tämä Hank-niminen hahmo, jota esittää siis Dean Norris, joka on esimerkiksi Paul Verhoevenin näitä vakionäyttelijöitä. Semmoinen kaljupäinen äijä, joka siis tätä Hankia näyttelee, niin tämä Hank-hahmo on mun mielestä se, joka pitää tätä sarjaa parinkin kauden verran tosi hyvin niin kuin pystyssä. Se on aivan käsittämätön hahmo ja helvetin nerokas, mutta samalla vähän hölmö. Mun mielestä siinä kohtaa, kun henkilö alkaa todellisuus selviämään, niin tämä sarja alkaa tekemään vähän niin kuin pyllymäkeä. Että se olisi voitu paremmin kirjoittaa. Koska nämä tyypit selviää ihan uskomattomista Meksikokartellijutuista, mutta sitten ne ei selviää jostain vitun paikallisista kylän natseista, niin se on mun mielestä jotenkin niin vitun arveluttavaa. Ei niiden olisi tarvinnut mitään muuta tehdä, kun mennä tuonne Meksikon puolelle ja sanoa, hei, tämmöinen tilanne on nyt päällä, että tämä pitäisi hoitaa. Mutta kun ei, paikalliset natsit sai niinku tehdä mitä ne halusi ja se oli mun mielestä jotenkin vitun oudosta, niin kuin, että miksi se piti tehdä näin. Mä olisin halunnut nähdä jotain isompia kuvioita siinä loppuvaiheessa. Esimerkiksi vaikka jotain poliittisia juttuja, että kuka määrää ja mitäkin, että minkä takia ne meksikaanot saa sitten häiriä tuolla Jenkkilän puolella. Ja sen takia sarja otti vähän niin kuin pyllyä. Mutta mä annan silti tällä sarjalla niin kuin kokonaisuudessaan niin kuin 4,5 tähteä. Ja oli siis ihan mielettömän viihdyttävää kamaa, että ne joutuu oikeasti ihan käsittämättömien tilanteisiin. Ja
Ja tota, tää oli viihdyttävä kama ja sitten joka jakso tyyliin päättyi siihen, että niinku, mitä vittua seuraavaksi tapahtuu. Ei tää ihan Soprano sille pärjännyt, eikä pärjännyt Virelle, eikä Kylmälle Ringille, mutta kyllä mä sanon, että tää on semmonen sarja, että ihan ehdottomasti kannattaa katsoa. Mutta se, mitä se Breaking Bad tosiaan aukasi, oli se, että siinä oli semmoinen oma maailma sitten ja sen ympärillä sitten tota, osattiin muitakin juttuja rakentaa. Vuonna 2019 sitten ilmestyi tota, Breaking Bad sai niin paljon tota palautetta siitä, että niin paljon aukkoja jäi kyseisestä sarjasta, niin Vince Gilligan hän otti sitten, siis Vince Gilligan on pitää käsitellä vähän niin kuin erikseen, niin Vince Gilligan hän on se jätkä, joka on tämän Breaking Badin takana, niin on myöskin X-Filesia käsikirjoittanut ja tuottanut. Hän on osittain sen takana. Niin Breaking Badista jäi lopusta niin paljon aukkoja, mitä niin kuin fanit oli sitä mieltä, että mitä vittua ne pitää jollain tavalla selittää. Ja sitten sitä seliteltiin elokuvaa nimeltä El Camino, joka sitten ilmestyi 2019 ja Vince Gilliganin sitten itse ohjasi sen. Ja tähän kertoo sen Jessen tarinan, kun hän joutui sinne vangiksi, niiden natsia vangiksi. Ja miten hän pääsee pois ja sitten se elämä siellä, että mitä siellä niiden natsien kanssa oli se elämä siellä. Oli hän samoista orjatuunia ja ne tyypit oli oikeasti aika vittumaisia kusimulkkuja. Ja sitten sen jälkeen Jesse niin kuin pääsee vittuun sieltä ja näytetään se, että niin kuin, miten hän yrittää päästä pois koko kaupungista ja jättää sen koko paskaleikin taakseen. Ensinnäkin Aaron Paul näyttelee tosi hyvin, mutta ongelmaksi muodostuu se, että tästä on ollut oikeasti melkein 10 vuotta. Joo, 10 vuotta siitä, että tota Breaking Bad aloitettiin, niin ihmiset muuttuu ulkoisesti aika paljon, niin se on tosi ärsyttävää, kun sä katot sen Breaking Badin läpi ja sitten sä katot sen El Camino, niin sä näet, että ne hahmot on esimerkiksi pullistunut, vanhentunut ja tälleen, niin vähän liian nopeasti, mutta El Camino oli siis silleen, mä tykkäsin siitä kyttä, vaan sen vitun mulkun äijän kämppäkohtauksessa, missä ne lähtee, ne likaset kytät lähtee etsiin sitä kämppää, että mistä ne rahat löytyy. Ja sitten ne löytyy sieltä jääkaapin sisältä, niin se oli tosi siististi tehty, niin kuin se oli tosi hienosti kuvattu ja tälleen. Ja sitten se ammuskelukohtaus, missä ne ottaa yhtään niiden äijien kanssa, niin se oli myös tosi hienosti tehty. Ja tykkäsin, mutta elokuvasta kuitenkin puuttuu se NS-sielu. Eli tässä vähän niin kuin selitellään asioita, mitä ei olisi tarvinnut selitellä. Mulla oli ihan sama, miten Breaking Bad olisi jatkunut siitä, koska mulle jäi aina Breaking Badissa semmoinen niin kuin hyvä maku jollain tavalla, vaikka se viimeinen kausi ei ollutkaan niin hyvä. Joten tällä nyt pitäisi antaa tähtiä, niin jos tämä olisi aikaisemmin tehty Breaking Badin niin kohdalla, että selitetty ne aukot, niin se olisi ollut eri tavalla, koska oikeasti, jos sä katsot Breaking Badin ja tämän peräkkäin, niin sulle tulee väkisin olla, että mitä vittua noilla hahmoilla on tapahtunut, koska ne näyttää niin paljon vanhemmilta. Joten tähtiä pitäisi antaa 2,5 kappaletta. Ja kuten tuossa Breaking Bad maailmassa ollaan, niin Netflix ihan aikanaan julkaisi myöskin tämmöisen sarjan kuin Better Call Saul, joka alkoi sitten 2015, joka kertoo tästä Saul Goodman äijästä, eli siis Jimmy McGuire, joka oli siis, se on semmoinen looseri asianajaja, joka sitten huomaa, että likainen peli toimii myöskin tuolla asianajajan maailmassa, ja hän vaihtaa nimensä Jimmy Goodmaniksi, eli ei kun siis Saul Goodmaniksi, eli It's All Goodman.
Ja toi, jota esittää siis ihan loistava Bob Odenkirk, joka on niinku, hän on koomikko, ja, joka esitti siis niinku Breaking Badissa niitten Jesse Pinkmanin ja sitten Walter Whitein aseana, ja tässä käydään hänen seikkailuita sitten läpi. Ensimmäisen kolme kautta oikeastaan käsitellään hänen tosi vaikeita suhdetta hänen niin kuin veljeensä, joka sattuu olemaan niin kuin semmoinen vitumainen mulkku, niin kuin kohtelee sitä omaa veljeensä helvetin huonosti. Ja sitten eli siis tätä Saulia kohtelee vitu huonosti. Ja sitten tämä Saul alkaa pikkuhiljaa ottaa pesäeroa siitä veljestäänsä, ja sitten se päätyy aika traagisesti kuitenkin se loppujuttu sitten. Ja sen jälkeen niin kuin Saul huomaa, että niin kuin, tämä on lakimiestouhut on ihan täyttä rikollisuusjuttuja, ja aletaan pikkuhiljaa päästään tuohon Breaking Bad-maailmaan sisään niin sanotusti, ja ollaan vähän niin kuin ennen kuin Breaking Bad niin kuin tapahtui, ja sitten ollaan niin kuin Meksiko kartellien kanssa tekemisessä sun muuta. Ja sen jälkeen myöskin toi miten se paska sitten iskee kuvioihin. Eli tässä ollaan niin kuin ennen Breaking Badia ja kaksi viimeistä jaksoa ollaan Breaking Badin jälkeen. Ja täytyy sanoa, että taas kerran Vince Gilligan ei onnistu pitämään tätä sarjaa kasassa. Hänen olisi ihan oikeasti pitänyt niin kuin ottaa ihan iisisti ja miettiä, niin kuin, että miten ne viimeiset kaksi jaksoa tehdään. Millä mua ärsytti se, että tuohon Sauliin niin kuin ihan yhtäkkiä iskettiin semmoinen moraalipiikki. Ja se mua ärsytti, että koska se oli oikeasti aika kylmää ja ne teki ihan vitun kylmiä juttuja, veti mummoilta rahoja väleistä ihan vitusti ja tämmöistä näin, niin kuin, että ei niitä kiinnostanut pätkääkään. Ja yhtäkkiä jätkälle tuli niin kuin semmoinen moraalipiikki ja se ei niin kuin mulle käynyt. Mun mielestä tämä oli jopa parempi kokonaisuus kuin Breaking Bad, mutta edelleen niin... Vittu, miksei osata sarjoja tehdä loppuun asti? Tää on edelleen mun mielestä niin kuin kaikkien aikojen semmonen isoin ongelma, että se sarja pitäisi tehdä loppuun asti silleen, että kaikki nauttii, että ei jäädä ikävöimään, eikä niin kuin saadaan tarinalla ihan oikeasti kunniallinen loppu. Ja tää tuntuu olevan niin kuin kaikista suurin ongelma mun mielestä tällä hetkellä TV-sarjoissa. No, tähtiä pitäisi tällä varmaan antaa, niin mä Better Call Saul saa multa 4 tähteä. Olisi saanut 5 tähteä, jos olisi pidetty ne 2 viimeistä jaksoa kasassa. Olisi ollut parempi kuin Breaking Bad, mutta nyt ne 2 viimeistä jaksoa vesitti sen tosi pahasti ja ei voi mitään. Breaking Bad erikoisjakso oli mun puolesta tässä. Sä käyt ottamassa YouTubesta videospacen haltuun ja Facebookista videospesi haltuun. Me nähdään taas hyvin pian. Sarjatultaa tulee ja paljon. Morjes.